Moi, mä oon Systuliknitsin Katarina ja tervetuloa purkamaan mun ja Ainon kanssa. Jos sulla on joku purkamista odottava neuletyö, niin liity ihmeessä seuraan. Me tällä videolla puretaan muutamia mun projekteja ja puhutaan purkamisesta yleisesti. Se on itselle ollut semmonen tosi hankala aihe ja mua on ottanut se ihan älyttömästi päähän, jos mä oon joutunut purkamaan, niin mä ajattelin, että mä teen videon siitä aiheesta. Ja Aino on mun henkinen tuki ja mentori ja tällainen tukihenkilö tässä, koska Ainolla on kokemusta purkamisesta ja Aino on kylmän rauhallinen. Me kuvattiin yhteistä pätkää aikaisemmin, mutta mä olin niin hermostunut siinä, että mä en saanut semmoista kunnon tänään puretaan alkua tai loppua sille videolle, niin mä jatkan nyt uudemman kerran ja teen tämmöisen aloituksen tähän videoon ja kerron vähän, että mikä homma. Tässä on My Favorite Things, West number 8. Ja älkää peljätkö, hän ei ole menossa kokonaan purkuun. Hänestä vain tämä resori vähän tälleen, se menee tälleen niin kuin rullalle. Mä en teki tykkää siitä, että se ei niin kuin mene silleen tasaisen nätisti, vaan se on tommonen toi reuna. Miten sitä nyt selittäisi? Että hänen reunansa on vähän tommonen aaltoileva, eikä siististi suora, tasainen, toisin kuin esimerkiksi hänen tässä toisessa hihasresorissa. Tässä tää menee musta tosi siististi. Olen päätellyt sen tiukemmin. Ja sitten tuolla aikaisemmalla videolla, jossa Ainon kanssa kuvasin tätä jo, niin purin tämän toisen resorin myös. Ja nyt mulla on enää toi alaresori, ja mä ajattelin, että mä kuvaan nyt tämän toisen pätkän tätä purkaessani. Ja sitten on niitä muita projekteja, joita näette seuraavaksi. Näettekö te kumpi hihan suu, miksi te sanotaan resori, on huono? Kumpi lähtee purkuun? Ja tää helma lähtee purkuun, koska se on tämmönen lössö. Okei, hän pitää mennä kiinni. Ja mä luulen, että tää vähän rentoutuu. Ja mä pelkään, että tästä tulee vähän liian iso, kun tähän tulee nappilista vielä. Kun nyt se näyttää silleen, että no, se menee juuri kiinni, kun nappilista tulee tähän. Mutta katsotaan. Ja mä halusin tästä tämmösen kropatun. Mutta tämä toisesta tuli hyvä. Mutta tämä, joku normaali ihminen jättäisi sen ja antaisi olla. Näetkö Aino? Aino sanoi, että ei se huomaa edes eroa, mutta mua ahistaa tää. Se oli liian lörppö. Niin. Se päättely puretaan. Ja tämä puretaan myös. Siellä neulomusnurkassa Aino odottaa purettavaa ja juoteet. Aino on paljon rohkeampi purkaaja kuin minä. Se on purkaa toisen töitä. Niin helppo se on purkaa toisen töitä, hyvin sanottu. Saat sinä purettavaa. Siis tämä asia, tämä on semmonen cable mitten ohje, ilmaisohje. Ja mä ajattelin, että 44 silmukkaa on ihan fine. Tää on Rouva Silmusolmun Merino Sukkis DK:ta. Ihana väri. Ostin Villan Voimasta. Mutta tää on kun sukka mulle. Tai siis tää on tosi tämmönen tiivis. Ja sitten mä tein tähän tämmösen läpän, minkä mä halusinkin, mutta mä en osannut tehdä sitä silleen, että se ei lerpattais. Siis kaikki salaisuudet nyt paljastuu. Kaikki salaisuudet paljastuu. Mut tästä. Ja sitten tässä on noin valtava tää peukalo. Niin mä ajattelin, että mitä jos purkaistaan koko lapase? Mitä sä sanot siitä asiasta? Joo. Se näyttää liian kireältä. Että sormia kuristaa. Niin. Ja toi peukaloreikä, mä yritin tehdä peukalon, mutta sen mä purin jo ihan itse. Musta tuntuu pahat purkaa, mutta voisitko se purkaa mulle? Mm-hmm. Onko se liian iso työ? Ei. Mä mietin, että onko sun helpompi purkaa sen takia myös, että sä oot virkkaaja
Ja sulla on niin kuin semmoista tietyn tyyppistä kokemusta virkkaamisesta enemmän. Eiku siis purkamisesta enemmän. Niin kuin mun virkkaaminen on usein sitä, että mä teen ja mä puran ja mä teen ja puran ja teen ja puran. Kun mä kokeilen asioita. Ja koska mä en yleensä, no varsinkaan en virkkaa ikinä ohjeista. Neulomista vähän ohjeista joskus. Niin sit virkkaasta on paljon helpompi purkaa kuin neulomista. Niin, tätä sä sanoit mun kerran, että virkkaamista on paljon helpompi purkaa kuin Siinä ei ole mitään silmukoiden poimimista. Niin, ja siinä on se yksi silmukka vaan, mikä lähtee. Joo. Ja musta tuntuu, että sun semmoseen niin kuin prosessiin kuuluu enemmän se, että sä niin kuin teet omaa designia sun omasta päästä ja sit sä niin kuin teet sitä niin kauan, että se niin kuin muokkautuu sun keholle sopivaksi. Niin sit mä oon nähnyt sun sellaista, että sä niin kuin purat jotain hihaa uudestaan ja uudestaan. Joo. Et mulle se tuntuu niin kuin älyttömän tuskastuttavalta, että mä en pystyisi siihen. Mutta toisaalta teet omaa designia ja sä haluat, että se istuu, niin pakkohan se on purkaa tai että sillä tavalla. Joskus on parempi purkaa. Että asiat tulee semmoiseksi kuin haluaa ja sitten ne tulee käyttöön. Aamen. Niin, se on ihan totta. Siis parempi purkaa kuin se, että Puskitella loputtomiin, että kun ei ole hyvä. Niin. No, mä nyt jahkailen täältä tätä asiaa, kun siis mä tein, kattokaa miten toi niinku helma menee. Et kato, nähdäänkö sä aina tän? Et se menee tommoseksi niinku, se ei mene niinku siististi alaspäin, vaan se menee sillai, miten sen sanois? Vähän kupruilee. Kupruilee, joo. Ja mä en halua, että se on sellainen, mä haluaisin, että se olisi tasainen. Mut musta tuntuu, että mä en pysty nyt mitään aloittamaan tässä silleen, että mä lähtisin mitään purkamaan. Mä ehkä on sit niin jotenkin... No silloinkin kun mä purin, tai siis Aino purki sen yhden kirjoneule-kuvion paidasta, jonka olin tehnyt. Niin tosiaan Aino teki sen kaiken purkamisen. Musta tuntui niin pahalta. Mut musta tuntuu, että on hyvä, että jotenkin haastaa itseään. Ja tää on nyt niinku se vaihe, että mä haastan itseni. Ja mä puran Ainon kanssa ja teidän kanssa. Ja purkakaa teki ja kertokaa, mitä te ajattelette purkamisesta. Koska mulle tää on ollut semmonen mörkö. Ja onko sä huomannut, että mulle tää on tämmönen niinku... Nämä sun keskeneräiset asiat, jotka ehkä nyt vaatii purkamista, niin vaan hautautuu tuonne sun lankakoriin odottamaan. Sä oot aivan oikeassa. Ja sit seuraavana mulla on tää Meijukallien All Yellow neuletakki, jossa mä oon alkanut purkamaan, kun siis aion purkaa tästä mun aloittamaani nappilistaa. Koska tässä on siis V-pääntiä, mutta se on tämmönen pyöreä nyt. Tässä on about se niin kun tuossa. Se on vähän hassusti, mutta että sen pitäisi muodostua sellainen niin kuin nätti semmoinen ding ding, että se V-kaulus tulee tähän ja sitten se menee suoraan alaspäin. Mutta jostain syystä, tietysti tässä nyt toi kaapelikin vaikuttaa, mutta se näyttää semmoiselta pyöreältä, että mä oon jotenkin huonosti sen poiminut ne silmukat. Et mä en tiedä, pitäisikö siinä sit poimia silmukat sillä lailla, että siihen tulisi jotenkin semmoinen kulma. Että tavallaan kun virkatessakin tehdään niin kuin useampi silmukka siihen samaan. Mitä mieltä sä oot? Toisaalta me Kalliolla on kyllä ohjevideo. Että ehkä mun pitäisi tehdä se asia sellainen. Mä en tiedä, miksi tää tuntuu näin pahalta. Ehkä se on se aika, jonka mä oon käyttänyt tähän ja sit se nyt se sit vaan hukkaa, menee aikaa. Sellaista se on välillä. Mut pahempaa olisi se, että jos tästä tulisi niinku ruma,
se olisi semmoinen lörppö, semmoinen niinku blop, blop. Että se ei olisi semmoinen niinku ryhdikäs se nappilista, vaan se olisi semmoinen lössö. Blop, blop, blop. Ja sitä ei voisi pitää kiinni. Ja sitten mä en käyttäisi tätä ollenkaan. Niin siitähän vasta olisi mennytkin hukkaa aikaa. Jos ajattelee, että mä oon käyttänyt tähän... Mä en oo kauhean paljon... Ainoa! Mitä tapahtuu? Mikä? Mä en tiedä, mitä siellä tapahtuu. Siis on jossain solmus siellä jotenkin siellä. Aina joutuu selvittämään mun sotkuja. Mikä lanka tää on? Hei, onkohan se onko siinä, hetkinen, onko se joku sauma? Ei. Onko siinä... Sitten mä ihmettelin, että onko se mikä menee tuon langan. Mut mä en nyt niinku löydä sitä. Tää on niin tämmöstä. Onko se sen niskan aloituslanka, tiedätkö, koko silmukoiden aloituslanka, jonka mä oon päätellyt sinne? Ehkä. Vai onko se siis ainoa mun järjen ääni? Pitääkö poikkasta? Ei. Joo, se oli tää aloituslanka, mikä oli. Ai, se oli aloituslanka? Jop. Oh my god, kiitos. Sä oot paras. Kiitos kun autoit. Hei, tää oli tosi nopea. Mä en tiedä miksi mä en ymmärrä minkä takia mä oon tehnyt tästä itselleni tällaisen mörön. Koska se lähti tosi nopeasti, paitsi että siinä oli yksi ongelmakohta, jonka supersankari aina ratkaisi. Onko susta koskaan tuntunut pahalta purkaminen? On tuntunut. Joo. Mä ajattelin, että sä oot niin zen, että ei tunnu missään. Ei, kyllä se aina on vähän sellaista. Et vaikka mä nyt tekisinkin sitä semmoista edestakasta, mut aina se ärsyttää. Okei. Helpottavaa kuulla, kun sä oot niin rauhallinen ja semmonen, sä et koskaan oikein oo silleen. Niin kuin esimerkiksi mulla on ollut sellaisia hetkiä, että nyt lähtee koko neulle roskiin. En kestä enää. Mulla on sellaisia hetkiä, kun ihan tosissaan, että mä oon että tästä ei nyt kerta kaikkiaan tule yhtään mitään. Sinä olet kyllä melkoinen päättelijä. Kuin niin? No, tätä päättelylankaa on täällä pujoteltu ympäri ämpäri. Mä päättelen tosi lyhkäisillä langoilla. Se on pitkin maita ja mantuja on vedelty päättelylankaa. No se johtuu siitä, että mun nykyiset tommoset, mitkä mä oon tehnyt... Onko siitä jo 5 vuotta, kun mä oon tehnyt ne... En mä tiedä, onko siitä niin kauan, kun mä tein ne mun nykyiset lapaset. Voi olla. Niin, niistä tursuu niitä päättelemättömiä lankoja. Niin, nyt mä olen sitten päätellyt pitkin maita ja mantoja. Tän voi ottaa semmosena hidastamisharjoituksena. Näin. Pysähdyn tän äärelle, jotta tästä tulee parempi. Ja mä oon miettinyt paljon sitä, että saa antaa itselleen myös luvan purkaa niitä neuletöitä, jotka vaan ei inspiroi ja vaan on siellä keskeneräisten pinossa. Koska vuosi sitten, tai siis vähän alle vuosi sitten, niin kuin viime vuoden ihan alussa tein semmoisen inventaarion, että mitä kaikkia keskeneräisiä mulla on. Ja sitten musta oli tosi jotenkin vapauttavaa. Hei, silloin mä oon purkanut. Mutta silloin ne oli sellaisia, mitä mä purin, että halusin vaan kerta kaikkiaan saada ne niinku pois silleen mielestä. Et tiesin, että mä en ole siihen tyytyväinen ja mä haluan tehdä siitä langasta jonkun ihan muun jutun. Ja sit se tuntui helpolta, että okei, mä nyt puran tän. Ja sit mä olin ihan silleen, että yes. Ja sit mun äitikin taisi olla silleen, että miten sä nyt sen purit, että sä oot niin pitkälle jo. Mä olin tehnyt siis semmoista pitsipaitaa ja sen pitsiosuuden mä olin tehnyt tähän vyötärölle siis jo valmiiksi. Mutta se lanka ei jotenkin vaan sopinut siihen malliin. Niin sitten silloin mä olin, että tää on nyt ollut niinku, se oli silloin ollut aika pitkään jo, ainakin puoli vuotta kesken. Ja sitten se tuntui semmoiselta, että mä en halua jatkaa sitä. Niin sitten se tuntui kyllä toisaalta ihan hyvältä, että nyt se lanka pääsee sitten johonkin muuhun käyttöön.
ei tarvii sitä pitää siellä. Ja mä haluan tehdä sen mallin kyllä joskus. Ja sillai, mutta ei siitä langasta, jostain muusta langasta. Ja se oli semmonen, että mä aloitin sen silloin, kun olin tuoreneuloja, niin se ei jotenkin... En osannut tehdä silloin vielä niin hyviä päätöksiä lankavalintojen suhteen, että mikä sopii minkäkin kanssa. Niin sitten oli vaan, että haluan puuvilla lankaa ja edullista ja semmoista, niin sitten se vaikutti siihen. Hallelujaa! Se on nyt purettu. Ensimmäinen resori on purettu ja se on takaisin näillä puikoilla. Tiedättekö te sen lausahduksen? Tai jotkut teinit toistelee, että jätä se. Niin jos me tehtäisiin semmonen purasse. Nyt tän myötä. Purasse. Tää ei oikein istu. Purasse. Tää resuli vähän lörpsyttää. Purasse. No ei me tehdä. Siinä on vähän negatiivinen fiilis. Mutta tää nyt rohkaisi mua, että voi purkaa. Saa purkaa. Parempi tulee. Kiitos. Oh my god. Siinä on lapane. Ja tässä on vielä pari tämmöistä pienempää. Kiitos avusta. Oliko kauhea homma purkaa? Ei ollut. Vaikka siinä oli tommonen niinku Ei. päättelyhommia ja sellaista. Okei. Kiitos. Olet ihan paras. Eikä ole muuta. No ei. Mulla on ainoastaan toi helma purettavana tossa. Mutta mä voisin tehdä se itse. Niin sitten, että mä en laita kaikkia vaan niinku sun hommiksi. Ja sit mä voisin siitä poimia ne silmukat samalla. Ja mun työ etsiä pidempi kaapeli, jolla tehdä se. Kiitos avusta. Mä en tiedä, tähän ei ehkä nyt tullut mitään semmoista filosofista. Hei, puretaan ja pohditaan purkamisen olemusta ja sitä niinku... Tähän nyt ei tullut sitä. Että oli lähinnä, että mä olin niinku paniikissa ja aina oli niinku se järkevä järjen ääni. Ja mestari purkaja. Mä halusin kuulla, että herättääkö muissakin ihmisissä näin suurta jotenkin stressireaktiota purkaminen. Mitä sä nyt teet? Kaivaan sinun langan päätä. Okei. Vai mitä? Joo. Eikö se ollut? Joo, kyllä. Mutta miten sä löydät sen? Löysin jo. Katso. Löysit jo. Täällä on lisää. Mä en nyt oikein ymmärrä, miten tää on päätelty. Mutta... Miten siellä voi olla lisää? Tässä on näin monta langan päätä. 4. Miksi siellä on 4? En mä tiedä. Sinä sen olet päätellyt. Mä muista enää. Aina sanon tuolla, että mä oon melkoinen päättelijä, kun hän yrittää saada sitä mun ensimmäistä silmukkaa löytää sitä. Koska mä en löytänyt sitä, enkä päässyt siihen käsiksi, niin luojan kiitos, mulla on kärsivällinen ja itseäni fiksumpi vaimo. Lempi-ihmiseni, eli Aino, pelasti minut jälleen. Hän löysi kaikeksi yllästykseksi. Hän sai täältä kaivettua mun jättimäisestä päättelystä. Tai siis semmosesta niinku liika overkill päättelystä silmukat esille. Mut mä sanon kyllä, että tää on mulle hyvää harjoitusta. Okei. Perun sanani. 2 sekuntia. Meni 2 sekuntia aina sanoi tuolla, oi. Ja nyt kun otan nämä silmukat tähän takaisin puikolle, niin mä voin sitten samalla arvioida tätä pituutta vielä, että tarviiko tätä resoria vielä vähän pidentää vai ei. Vaikka mulla onkin sitten täällä lanka näin lyhyenä tässä jo, kun on vaan toi päättelypää.
mä huomaan, että nyt nähtävästi tää niin kuin resorien päättely on yksi asia. Kun tässä jouduin purkamaan ton toisen resorin, nyt puran tätä helmaresoria, niin ehkä se on semmonen asia, mihin pitäisi kiinnittää huomiota jatkossa, että mikä on sitten se niinku mulle sopiva tapa tehdä noita, jotta ei tulisi sit niinku, joutuisi tekemään uusiksi, että voisi tehdä kerralla kuntoon. Okei, väistämättä tulee kaikki, että pitää kokeilla ja tehdä uudestaan, mutta mahdollisimman monesti, jos saisi tehtyä kerralla kuntoon, niin se olisi kyllä tosi jees. Mä mietin myös sellaista, että ehkä on semmosia eri tasoja sille, että milloin kukakin kokee tarvetta purkaa. Että just ehkä Aino ei välttämättä, mä en tiedä, olisitko sä kokenut tarvetta purkaa tämän helman, mikä mulla tässä on? Ei, Aino sanoi tuolla. Niin ehkä se on sitten se joku juttu, että ihmisillä on eri fiilis siitä, että okei, nyt täytyy tehdä uusiksi, tai nyt ei tarvitse tehdä uusiksi. Ja musta tuntuu, että mulle ehkä on sitten herkemmin sitä, että no niin, tämä ei nyt mennyt niin kuin piti, mutta joo. Mutta mä toistan itselleni sitä, tää on nyt varmaan tämmönen itsestäänselvyysasia, mutta mä toistan itselleni sitä, että se on parempi purkaa ja tehdä siitä sellainen, mitä tulee käytettyä, kuin sit se, että jos mä en käyttäisi tätä ikinä, niin sit sehän olisi ihan niinku järjetöntä, että mulla olisi tällainen, mitä mä en käyttäisi. Ja mä olisin kuitenkin nähnyt tähän niin paljon vaivaa, että tuntuisi ihan absurdilta, että jäisi sitten käyttämättä. Ja sitten kuitenkin tää on semmonen, että mä en haluaisi tätä niinku myydä, että mä haluaisin nimenomaan juuri tällaisen itselleni käyttöön. Niin tämä on nyt tällainen projekti. Eli pitäisi löytää siis tapoja päätellä. Jotenkin se, että osaa arvioida sen, että se ei ole liian tiukka tai liian löysä, niin se on haastavaa. Tää on hidasta. Jee. Ihan kun taisi nyt valmis silleen, jee. Mut kyllä tästä tulee kiva. Vähän tarvii vielä modata. Joo. No niin, tämän verran on purettu tässä. Ja mä ajattelin, että mä ehkä lopetan tämän videon tähän ja jatkan purkamista. Ja te näette tämän valmiin liivin sitten, kun aika on. Mutta tosiaan jakakaa ihmeessä teidän ajatuksia, kokemuksia teidän purkamisprojekteista, koska kaipaisin tähän vertaistukea ja kokemuksia ja fiiliksiä ja ajatuksia tähän, koska mä olin tosi hermostunut, kun me kuvattiin sitä ekaa pätkää tästä purkamisvideosta, että mä olin jotenkin stresseissä. Jotenkin tuntui silleen, että mä olisin jotenkin epäonnistunut, kun nyt pitää tälleen näin paljon purkaa. Mutta jotenkin se sitten vaan, että kun haluan jotain muuta kuin mitä olin saanut siinä kohtaa aikaiseksi, niin tähän sitten varmaan on se vaihtoehto. Ja mä oon tosi kiitollinen Ainon avusta, koska ilman häntä mä olisin varmaan niinku ihan luovuttanut. Ollut silleen, että katsotaan myöhemmin. Kiitos kun olit seurana ja kerro ihmeessä mitä tykkäsit tällaisesta vähän erilaisesta videosta, että kiinnostaako tällaiset erityyliset videot jatkossakin. Mua kiinnostaisi tehdä muutamista aiheista tällaisia erityyppisiä videoita kuin mitä ihan vaan jotenkin perinteistä vlogia tai semmoista podcastia, niin tietysti kiinnostaa kuulla teidän ajatukset myös. Ja hei, nähdään ensi videon parissa. Moikka! Mä nyt editoin tota videota ja mä rupesin kattoo, että olenko mä purkanut väärän
sauman. Väärän hihan resorin. Siis ei ole todellista. Koska tää nyt näyttää lörpöltä. Tuleeko tähän joku vauhtisokeus? Että alkaa kaikki näyttää väärältä. Mutta mä vähän luulen, että mä oon nyt väärän. Kuulkaa silloin kun ensimmäisen kerran kuvattiin Ainon kanssa ja purettiin, niin onko mä tarttunut väärään resoriin? Koska tää on nyt niinku se vasen puoli ja sit siinä alussa ihan mä sitä, tää on niinku oikea resori ja oikea lörpötti siinä alussa. Ja nyt kun mä katson tätä tässä ihan vaan näin, niin voi olla, että kattokaa, tää on tämmönen ei oo suora. Että oleks mä tehnyt sen hyvän resorin kahdesti. Ei oo todellista. Pitäis vähän rauhoittua eikä mennä niin semmoisissa stresseissä. Se jotenkin herätti mun hirveästi tunnetta, että olisi jotenkin epäonnistunut, kun täytyy purkaa. Mutta eihän tää nyt ole epäonnistunut. Mä vaan satuin tekemään tähän joustavan päättelyn, mikä oli huono ratkaisu. Että se tulee tommoseksi vähän löysäksi. Että se ei ollut paras mahdollinen. Ei ehkä niinku sanoisi, että huono, mutta se ei ollut paras mahdollinen tähän neuloiseen juuri nyt. Ja luulen, että se tulee kokemuksen myötä, että osaa katsoa, että okei, liivien reunukset, kun en halua, että se lörpöttää, niin täytyy tehdä vähän tiukemmin kuin jotkut muut. Niin kyllä se vähän tommonen vinkura on. Niin ehkä mä teen tän vielä uudestaan. Voi. Pitäisi vähän rauhoittua eikä vaan olla semmosessa tunnemyräkässä innostuksessa ja jännityksessä. No, kyllä tästä vielä liivi tulee. Eihän tällä nyt mikään kiire ole. Tästä puuttuu vielä toi nappilistakin ja mä sain tänään nyt pääteltyä ja uudelleen tän resorin ja tein siihen pari kerrosta lisää, niin se näyttääkin vähän ehkä paremmalta. Mut tällaisiin tunnelmiin ja kuviin tältä erää. Moikka! Aino ja kärsivällisyyden kaunein muoto. Kintsugi. Eli japanilainen asteiden korjaustekniikka. Periaatteessa kosetusta tulee arvokkaampaa kuin mitä se ennen oli, kun se on kullalla korjattu. Paitsi et se ei ole kultaa. No, paitsi et se ei ole kultaa. Mut se ajatus, että se on korjattu. Niin. Wow. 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 Se on sun tekemä. Mm. Noin muut on sun keräilemiä. Hienoja. Mitä nyt tapahtuu? Vähän siistin noita ylimenneitä suttuja. Joo. Sillä tässä on ihan hyvä siisti. Joo. Tuossa on vähän pisemistä. Joo. Ja täällä on vähän enemmän. Okei. Joo. Et mun pitää vaan korjata näitä mun kultauksia. Niin kuin näkyy toi musta. Ahaa, okei. Mikä sua tässä kintsukissa innosti? Korjaus. Korjaus? Mm-hmm. Sinä olet pieni korjaaja, puuhastelija. Siis tuollaisella skalpellilla sä sitä viilaat. Joo, ja sitten tämmöisellä sienellä ja... Okei. Saanko siihen koskea? Mm. Wow. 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 Onpa toi jännä, kun toi on tämmönen musta. Siitä puuttuu pala. Mä tein sinne paikan. Oh. Ja sitten sitä kultapölyä on leijaillut joka paikassa, niin sitä on tarttunut sinnekin. Ai jaa, että odottaa vielä sitä kultausta, vai minäks kultausta? Joo. Okei. Kiitos haastattelusta.